Tämä ei ole tarina vihasta. Tämä on tarina rakkaudesta. Viimeisten 5 vuoden aikana olemme todistaneet väkivaltaa Syyriassa, Etelä-Sudanissa, Ukrainassa, Keski-Afrikan tasavallassa, Jemenissä ja monissa muissa valtioissa. Ne ovat vain muutama niistä 80 maasta, joissa olemme työskennelleet pelkäämättä ja ketään suosimatta yli 150 vuotta. Tänä aikana olemme saaneet 3 Nobelin rauhan palkintoa, enemmän kuin mikään muu organisaatio historiassa. Mutta sillä on ollut hintansa. Joka vuosi näemme työtoveriemme joutuvan ristituleen, joskus saavan surmansa tai joutuvansa kaapatuiksi. Maailman karuimpien konfliktien keskellä me autamme perustarpeiden saamisessa. Vettä, ruokaa, suojaa. Autamme korjaamaan perusinfrastruktuuria, kuten teitä ja vedenjakelujärjestelmiä. Me autamme ihmisiä toimeentulon hankkimisessa tukemalla pienyrityksiä ja myöntämällä lainoja. Lähetämme sotakirurgeja, hoitajia ja lääkäreitä sinne, missä heitä eniten tarvitaan. We do get postage all over. Here in South Sudan is in civil war and the systems are quite broken down, so there's not enough resources to care for the many people who are victims of violence and injuries. So ICRC work here is trying to mitigate that. Tällä hetkellä 65 miljoonaa ihmistä pakenee konfliktia, enemmän kuin koskaan aikaisemmin historiassa. Tuemme liikkeellä olevia, missä pystymme. Mutta ne, jotka eivät halua tai voi jättää kotejaan, jäävät jumiin piiritettyihin kaupunkeihin. Oli jääminen valinnan tai pakon seurausta, heidän kohtaamansa olosuhteet saattavat olla kauhistuttavat. لأنه لبي صوبة لبي يعني حرامات لبي سفنجات يعني ما عندنا شيء يعني حوشنا. Me yritämme saavuttaa konfliktien jalkoihin jääneet ja varmistaa, että heillä on se, mitä tarvitsevat. Punaisen ristin ja punaisen puolikuun verkosto kattaa 190 maata. Tämän maailmanlaajuisen verkoston avulla autamme perheitä löytämään sodan kaaoksessa kadonneita läheisiään. Once we realized the children had no family members with them at all, we collected all the information they could give us about their families. We used the pictures of the children, we used the names of the children and the names of their family members, and this is how we managed to locate their parents, their siblings and their grandparents. Kerta toisensa jälkeen saatamme yhteen sisaria ja veljiä, isiä ja äitejä. Epäonnisimmissa olosuhteissa rikostekniset tutkijamme auttavat saamaan asian päätökseen ja mahdollistavat ihmisarvoisen hautauksen. Huolehdimme seksuaalisen väkivallan uhreista ja teemme työtä sellaisten rikosten ennaltaehkäisemiseksi. Les hommes réagissent en niant cette réalité. Ils disent que ce sont l'affaire des femmes. C'est pour cela que nous allons continuer en tant que volontaires à faire nos sensibilisations pour qu'un jour toute la communauté puisse être au courant et de savoir que le viol c'est quoi. Autamme maailmanlaajuisesti kaikkien haavoittuvaisimpia ihmisiä ja niitä, jotka saattavat jäädä huomaamatta. Huolehdimme siitä, että kaikkia vankeja kohdellaan inhimillisesti, riippumatta siitä, mitä he ovat tehneet. Vierailemme miljoonan vangin luona lähes 100 maassa. Salamu alaikum. Sa mga tarima po namin, ma'am, 23 inmates po kami. Eh, yung iba, nagdadalawa-dalawa na lang po sila. Dito sa sahig po, ma'am, mas marami po yung... Muistutamme kaikkia osapuolia, diplomaateista taistelijoihin, siitä, että sodissa on rajat. Genevan sopimuksissa nimettynä sodan oikeussääntöjen asiantuntijana työskentelemme aseiden käyttöä ja sodankäyntitapoja koskevan sääntelyn puolesta sekä siviilien suojelun varmistamiseksi. Hoidamme sairaita ja haavoittuneita riippumatta siitä, keitä tai millä puolella he ovat. Being an organization which is very neutral and impartial, that's what we do. So it's spontaneous. You don't even have to think about it. Anybody comes with emergency. You take them in, no question. Ja sodan loppuessa, kun aseet, pommit ja miinat hylätään,
Me siivoamme, minkä pystymme, ja autamme niitä, joiden elämän sota on muuttanut saamaan takaisin itsenäisyytensä. Usein ensimmäisenä paikalla ja viimeisinä lähdössä. Puolueeton, tasapuolinen ja riippumaton. Me olemme Punaisen Ristin kansainvälinen komitea.